se on morjesta taas täältä Agroforestilta ja tädin vanhalta tilalta. Tai siis nykyään tää on mun tila, mutta tädin entinen, mutta mm, ollaan saatu tänään aikaiseksi aika paljon. Toi puimuri on toiminut todella hyvin. Ja ollaan saatu tää melkein varmaan 2/3 on puitu. Ja ollaan saatu täältä jo, tää on 3. kuorma jo kun mie vien viljaa, mutta meillä on sellainen ongelma tuolla, että meillä ei ole siiloa ollenkaan meidän tilalla, niin minä on antanut vähän possuille ruokaa tästä ja sitten kanoille ruokaa. Ja tuota, tuota, vajaa 2 kärryllistä minä on vienyt tuonne meidän sen traktorihallin viereen siihen maahan on kipannut, kun minä katson, että ei niinku saada nyt lähipäivinä vettä. Mutta minä meinasin nämä loput silleen, että ois voinut käydä vaikka myymässä nää tuonne johonkin myyntipaikkaan, mutta en oikein tiedä vielä, että mitä näiden kanssa tehdään, että tässä varmaan kattoo tuosta kattoo, että minne näitä kannattaa sitten myydä. Ja ohra, ja mikä näiden hinta on se mikä määrittää, että nyt on 476 on parhain. Ja tammikuussa saa 682. Mut kun me tarvittais kyllä sitä rahaa, niin mie en oikein tiedä, mitä näiden kanssa nyt sitten tekis. Mutta rahaa todellakin tarvitaan. Ja en tiedä miten tämän kanssa sitten menettelee, mutta sieltä sitä tultiin ohi. Mutta toisaalta sitten taas kun ajattelee, että sitä saa mitä siitä sai? Melkein 230 € 1000 litralta enemmän, niin eihän näitä kannata myydä. Mutta kyllä meidän kannattais myydä, koska eihän meillä ole rahaa, eihän me pärjätä miten. Meillä on 2100 € rahaa minulla. Me ei ihmettele, että tuolla tädillä ei ollut yhtään mitään käteistä. Tai sitten ne on mennyt siihen asiana jotain lakimiehen niinku maksuihin. Tai sitten joku on vetänyt jostain välistä. Mutta luulisin, että niinku tommonen tila on, niin sillä nyt jonkunlaista tuloa on tullut aikaisemmilta vuosilta. Mutta en tiedä. Mutta niin pakko nää on kyllä jonneen myydä. Jopas käyn kysäisemässä tuosta huoltoasemalta, että onkohan siinä kellään tieto, että missä täällä mahtaisi olla sitten se lähimyyntipaikka. Karetaas tänne. Mä en tiedä, että saako tästä nyt ajaa. Tää on Open Central Cafe. Ne varmaan tietää siellä, mutta käydäänpä kysäisemässä näiltä ihmisiltä, että hetkinen, nyt se on puhelin. Hallota? Joo, olen. Niin? Niin siis... Sanopa uudelleen.
että siis tädiltä on jäänyt 50 000 euroa rahaa. Ja siitä menee nyt sitten 10 000 euroa noihin lakimieskuluihin. Ja siis loppu jää mulle, niinkö? Menne... Ei, mutta meneekö niistä sitten niinku verotkin vielä? Niin, että perintöverot on otettu siitä päältä niinku jo. Elikkä laskinko minä nyt oikein, että mulla jää sitten 40 tonnia siitä niinku rahaa vielä lisäksi. Ja tää tila niinku sitten kaikki olisi niinku... Joo. No niin. Milläkö aikajänteellä se mahdollisesti sen rahan niinku sitten saa? Että huomenna aamulla näkyy niinku tilillä. No mut sehän kuulostaa hienolta, kun minulla on tässä tämmönen pieni muodollinen ongelma nyt tämän rahan suhteen. Ja sitten on se ongelma, että minä sanota minun viljoja nyt mihinkään. Kun ei tuolla tädillä ollut sitä siiloa siellä, niin tää on vähän, niin. Siis rautatiesiilo. Joo, kyllä minä sen muistan. Se on tuolla tosta niin konekaupan ohi sinne. Ai, sinnekö se on vienyt niitä? No myöhän säilytään ne sinne, koska siitä saa pirun paljon kovemman rahan sitten niinku ensi vuoden puolella, niin me kannattaa ne myydä sitten vasta, niin. Joo, eikö, niin, joo, selvä, tehdään näin. Mutta joo, kiitoksia soitosta ja hyvää illanjatkoa teille. Joo, moi. No johan se nyt myrkyn lykkäs. Se oli se asianajaja, mikä soitti ja tuota, se soitteli semmoista, että tädiltä oli jäänyt 50 000 euroa rahaa, tai siis niinku käteistä oli tilillä. Ja sitten siitä se sanoi, että tai siellä oli enemmänkin, mutta siitä on maksettu kuulemma nyt sitten kaiken maailman... Tästä ei muuten olisi saanut varmaan tälleen tulla. Perintöverot on maksettu, että meillä ei tule enää mitään muita maksuja enää. Ja meillä jää 40 tonnia rahaa siitä. Ja se lakimies sanoi, että ne tulis niinku huomenna, vilkku oli päällä nyt. Huomenna aamulla olisi tilillä ne rahat ja se kertoo, että niinku täti on säilynyt näitä viljoa tuossa rautatiesiilossa tuolla täällä vähän matkan päässä. Ilmeisesti tuolla edessä näyttäisi vähän se. Mut joo, siis sanoi just sitä, että sillä ei ollut omaa siiloa. Joskus aikoinaan oli, mutta se taisi palaa niiltä, niin niin sit ne ei ole rakentanut uutta. Ja ne on vuokrannut niinku tästä säilytystilaa vielä vuodeksi. Mutta se sanoi, että siellä ei ole vielä mitään tavaraa, mutta ehkä siellä sitten jotain joskus sitten on ollut, mutta nyt ei ole mitään. Mä luulen, että meidän pitää kääntyä tästä. Joo. Kierretään täältä pistetään vähän enemmän valoa, niin siinä tulee junaa. Ilmeisesti tuohon saa nyt sitten kipata niitä viljoja. Sano, että täällä on jotain. Vähän voitais oikeastaan katsoa, että mitä. Joo. Kyllä.
Sinne menee. Mutta tämähän on hemmetin hyvä homma, niin me saadaan pitää näitä täällä vielä niinku vuoden päivät ensi kesään astikka kuulemma. Sit pitäisi uusia sopimus, mutta noin. Ja herra kääntyy katsomaan, kun meikäläinen painelee mun uudella traktorilla täällä menemään. Mut se oli kyllä mukava yllätys että sai sitten noita perintörahaa. Minä ajattelinkin, että eikä se nyt on mennyt niin huonosti, että se on täysin rahaton ihminen. En minä mikään ahne on, mutta niin kun minä vaan mietin sitä, että on se jotenkin kumma, että sieltä ei mitään muuta tulluna kuin hemmetin iso tilaa ja hemmetin paljon töitä ja sen semmoista ja joo. Jotain pamautta. Muistaakseni ei nyt, ei kolaria tehdä kuitenkaan. Tästä muistaakseen pääsi sinne tilalle myös. Tää menee sinne, minun mielestä sinne navetan taakse. Sekin muuten pitäisi ne pitäisi saada nuo lehmät pitäisi saada sitten tuonne navettaan sitten talveksi viimeistään sieltä ulkoaitauksesta. Ehkä se meiltä onnistuu. Ja joo. Mistäs täältä nyt sitten tuolta pääsee sinne talolle kiertämään, mutta siinä pitää kiertää toi hevosaitas. Onkohan olla hevosilla, mutta onpa muuten komian näköistä, kun toi hevonen on tuolla käyskentelee ja ilta-aurinko paistelee. Pitääkin oikein katsoa On komiaa näkymää on. Pitää oikein näpätä siitä kuvaa, että no ei itselle siinä kuule. Joo. Tää on jotenkin rauhallista seutua. Tällä niinku sielu lepää ja hermo menee. No ei. Tää on tällaista maatilaelämää. Minä vaan huomasin sen, että tää traktori kyllä se huutaa pikkasen hoosiannaa, kun mäkeä painellaan alaspäin. Mitäs tuohon? Tossa on niinku tommonen varastorakennus. Tää on varmaan jonkunlaisena paalivarastona niillä ollut. Ja tuolla on vanha lantakasaki. Tänne pitäisi siirtää sitten ne lehmät. Tässä on niillä tällä pieni laidun. Ja sitten tuossa lehmäaitauksen takana on sitten tommonen niittypelto. Se pitäisi niittää, mutta meidän pitää huomenna katsoa sitten saataisiko myös jotain niittolaitteita sitten suht halvalla, niin päästä sitten tämänkin pellon kimppuun jossain vaiheessa, niin saatais siitä tehtyä noille meidän eläimille vähän rehua ja sit muutenhan meillä oli sitten sitten kaikilla eläimillä on nyt ruokaa ja meidän pitäisi vaan sitten puida toi pelto tuolta pois ja sitten meillä on varmaan, en muista onko se huomenna vai ylihuomenna on se, tai ensi kuussa tai sitä seuraavana on sitten se tuo maissi valmiina, mutta mie en oikein tiedä mitä sillekin tehdään, mutta mie menen nyt puimaan ton pellon ja katsotaan sit huomenna aamulla että
mitä me ollaan sieltä pellosta saatu ylös ja ollaanko me saatu mitään laitteita meille tänne tilalle. Mä luulen, että me voitais löytää jo jotain halpojakin vehkeitä, että me nää oljet pitäis paalata ehdottomasti. Siihen me tarvitaan paalainta tai jotain laitetta ja sitten tietenkin tarvitaan ne heinäntekolaitteet ja sun muut, mutta katsotaan sitä sitten huomenna. Taas rupee niinku itteekin oikein väsyttää, kun on sen verran on tunteja tällä päivällä. Kokeillaan saada tuohon putken alle tää rattori peräkärry, niin saatas siihen sitten tuo viljat laitettua, mutta minä teen tän loppuun ja nähdään myös sitten huomenna aamulla. No niin, hyvää huomenta taas. Eilen oli sen verran rankka päivä. Meni melkein 10 asti illalla puidessa sitä peltoa ja että nukuttiin tänään sitten vähän pidempään, kun ei ollut mitään niin akuuttia hommaa, kun eläimillä oli ruokaa ja sen semmoista, mutta nyt meidän pitäisi kyllä ruveta siihen niittohommiin. Ja niin kuin huomaatte, niin sieltä se loppuperintö sieltä tuli 42 500 taisi olla, mitä sieltä tuli. Ja nythän meidän pankkitili näyttää paljon paremmalta, että melkein 45 000 euroa on rahaa, niin me voitais mennäänpäs täältä päin, niin jos päästäis mennään rappusta, pompataan tosta puron yli ja mennään haetaan toi meidän traktori tuolta ja katsotaan jos kaupalla, niin jos siellä olisi jonkunnäköistä niittokonetta meille myytäväksi. Me tarvittais nyt se ensimmäisenä, että saatais vähän niittohommaa sitten alulle ja sen semmoista, mut omiata rappuset kyllä, ei siinä mitään. Et siinä on vaan rappusreeniä. Ja tänne tässä on vielä 6500 litraa on lähtihän se käytiin. Mie jo ajattelin, että mikähän siinä on, kun ei meinaa lähteä ja mua mietitytti nämä romut täällä, että mitenköhän näistä pääsisi sit eroon tästä niinku rotiskosta. Siinä on puimuria ja sitten on vanhaa isoa traktoria, mikä on aivan romuna ja siinä on joku traktori, joku kone tuo, mikäli en tiedä. Sitten täällä on joku, mutta tämähän näyttää vähän siinä on akkukin kiinni vielä. John Deere 700 sarja. Sehän pyöräyttää. No ei se. Pitää ehkä siitä voisi saada meille muuten vielä pelin aikaiseksi. Että pitää raahata se tuonne korjaamolle. Ja saiskohan siitä sitten. Se voi olla, että siellä on vaan starttisö tai joku se ei polttoainesuodatti tai kaasutin on vähän tukkeessa, niin se voi olla, että se on saanut vettä vähän koneeseen tuossa, niin se nyt ei oikein
Mie sitä viiti sen enempää pumpata tuossa kohta, se ei nimittäin inaa hakkaa, mut raahataan se jossain vaiheessa tänään tuohon meidän korjaamoon, niin katsotaan, jos saatais jotain sitä irti, mut nyt voitais ajella tuonne kaupalle ja käydään kattoo, jos siellä olisi meille jonkunnäköistä niittokonetta, niin päästäisiin ehkä niittämään tuo meidän pelto tuosta. Että päästäisiin sit vähäsen heinä ja muihin hommiin. Niin pitäisi melkein jotain hommaa keksiä tähän muutenkin, että tää välttämättä niitä meidän tää 40 000 euroa, niin tää ei kyllä riitä siihen, että me saadaan tää meidän maatila pyörimään, koska kuitenkin vaikka me ruvettaisiin tekemään nyt niinku ostettaisiin joku halpa niittokone, niin meidän pitää ostaa myös pöyhin. Sitten meidän pitää ostaa myös paalain. Sekä sitten pitää ostella jonkunlainen karhotinta ja sun muuta. Ja kyllä ne tulee maksamaan varmaan enemmän kuin tuo, mut minä kipastaa tuossa kaupassa ja katsotaan, jos sieltä löytyisi jotain meille. Katsotaanpas, olisiko täällä jotain kivaa niittokonetta. 16 000. Täällä on 8 tonnin klaassi. 2,4 metriä. 6,5 tuhatta. 3,1 metrinen. 3,5 metrinen. 8,5 tonnia. No se ei olisi kyllä paha, mutta sitten tavallaan niin toi olisi halvempi vielä toi. Ja mutta toi on niin paljon pienempi sitten. 7200. 60 heppaa tarvii. Vastataan meille tää. Nyt meillä on ainakin sitten se niittokone. Se oli aika halpa, pakko myöntää, että ei ollenkaan pöllömpi laite Noi. Se muuten unohin katsoa, että onko täällä mitään kaupassa mitään ale. Siellä olisi viljaperävaunu, mutta se ei oikein meille sovi. Ja toikaan ei sovi meille, ei traktoreissa tehot kyllä riitä yhtään. Kylvökone meillä on saman kokoinen kuin tuo. Mut sitten täällä on tämmönen rekka. Toisaalta ei meillä kyllä tollaselle käyttöä ole ainakaan nyt just, mutta se ei olisi välttämättä kauhean huono. Ajetaan tää tuohon kokeilla, että jaksaako tää meidän traktori tätä pyörittää. Että miten tässä käy. Ainakin se lähti käyntiin ja kyllä se leikkaa. Se on varmaan kuitenkin pääasia, että se kamalan kova ääninen on kyllä. Kyllä se sitä leikkaa. Tai miksei leikkaisi. Kyllä me tästä saadaan mä mietin katsot sitä, että tästähän saattaa aika paljonkin tavaraa, kun
vaikka tästä tekisi puolet heinää ja sitten puolet ruohoa ja sitten jotenkin pyöräyttäisi sitten paalit kääris noin ruohopaalit, niin siinä olisi eläimille apetta pitkäksi aikaa tässä pellossa. Ja tosiaan, muistaakseni oli siellä lokakuussa pitäisi laittaa nuo eläimet tonne navettaan päin, kun marraskuussa tulee sitten taas vähän kylmempää keliä, niin ne ei saa olla tuolla aitauksessa. Niin pitää muistaa noin lehmät laittaa sinne. Lampaat ja kanat ja noin siat pärjää kyllä tuossa noissa niitten aitauksessa talven ylikin, mutta noin lehmät ei kyllä pärjää. Mut se on just niinku, on tässä vielä ennen kuin lokakuu pyörähtää, niin kyllä tässä on niinku kerkee vähän aika käymään niinku. Tai no, aika käymään pitkäksi. Minä luulen, että tässä ei aika käy pitkäksi, kun mä tällaisella pienellä leikkurilla vetään tätä koko peltoa, mutta ainakin tää on minun mielestä aika maittavaa hommaa on. Tehdään tästä tää reunakin ja sit pystytään vetämään vaan tuosta niinku sopivasti vähän puolikaarta ja sit jossain vaiheessa leikataan se keskeltä sitten kahtia ja sit aletaan vetää niinku ees taas. Tässä päin tää kannattaisi leikata tää. Ui, nyt meinattiin mennä vähän pusikkoonkin. Tää kannattaisi leikata silleen tällä tuolla. No niin, se on oikeastaan ihan sama miten sen leikkaa sitten. Miten sen katkoo tän pellon, mutta joo. Ehkä me tästä jotain keksitään noille. Saadaan jonkunlaista ruokaa sitten noille meidän eläimille, mutta minä päätän tämän videon nyt sitten tähän. Ja kiitos kun katoit. Ja muista tilata kanava ja sitten niin. Nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Se on morjensta. PlayStation